Mun biologiset vanhemmat antoi mulle nimeksi Suman. Mun adoptiovanhemmat tykkäsivät sitä aika paljon, niin ne piti sen. Mut oikeastaan se mun ensimmäinen, siis se ihan aito nimi, mikä mulle annettiin, oli Sumanta. Mut sitten adoptiovanhemmat ajattelivat, että toi Sumanta vähän tommonen, että otetaan se sieltä pois, niin se on Suman. Ja sitten tuli toi kiva Suman nimi. Tykkään sitä oikeastaan nyt. Suman nimi on alunperäisittäin Intiasta kait. Se on siellä niinku naisen että miehen nimi. Miehiä Suomessa Suman nimisiä on alle 48 ja naisia 15. Alle 15. Eli niitä on jotain alle 63 yhteensä Suomessa, joka on ihan kivaa. Ja ne on ainut Suman Suomessa. Eniten niitä oli Suomessa 1980-99. Suman nimi tarkoittaa hyvä sydän, hyvä mieli. Ja siinä se su-tavu meinaa hyvä ja man sydän kautta mieli. Jos vanhemmat ei olisi tykännyt mun nimestä, ne olisi antanut varmaan mun nimeksi Kalle, joka on myös ihan kiva nimi. Suomessa Suman nimellä ei ole nimipäivää. Elikkä mä vaan katon, kun kaikilla muilla on nimipäivä ja seison vieressä. Mun entinen sukunimi oli Sarki ennen kuin mut adoptoitiin. Se on oikeastaan kastin nimi. Ja se meinaa kengäntekijää. Se on aika alhainen kasti. Nepalissa ei kyllä varmaan kasteja enää ole voimassa. Ja Filippiineillä Suman on ruoka.